Hei Kiira. Hei. Ihana nähdä sinua. Samoin, hauska nähdä. Todella ihanaa, että olet mukana tässä TV-ohjelmassa. Mulla on sulle oikeastaan vain yksi kysymys. Mikä on kauneutesi salaisuus? Apua, vaikea sanoa. Arvasin oikein. Niin. Iloisuutesi on salaisuutesi. Siksi kiitos. Koko Suomen kansa on puolella. Kiitos. Taiteilija Janne Nevä odottaa sinua tuolla alakerrassa ja voitte aloittaa muotokuvan maalauksen. Kiva, kiitos. Ole hyvä. Terve. Jan Nevä. Kiira Korpi. Hauska tutustua. Hauska tavata, joo. Niin ennen kuin mä aloitan tätä maalaususta muotokuvaa, niin käydäänkö katsoa tuolla ylhäällä vähän näyttelyä? Niin? Joo, ilman muuta. Näyttääkin mielenkiintoiselta. Siitä on muutama vuosi, kun mä oon viimeksi täällä käynyt. Okay. Joka on niin tällaista fotorealismia maalaa. Leikittelee eri materiaaleilla, käyttää marmoria ja joo, muuta. Joo, aika mielenkiintoisen näköisiä. Tällaista modernia asetelmamaalausta. Joo. Että tämä nyt poikkeaa silleen niin mun duunista sitten, että vaikka mäkin teen niin esittävää ja realismia, mutta mä lähden niin kuin yleensä liikkeelle luonnonhavainnosta, että maalaan suoraan mallista. Okay. Ihmisiä. Ihmisiä lähinnä teen maisemia, mutta mä en tykkää niin kuin valokuvaa käytä, mutta luonnoksena, että joo, mahdollisimman paljon liveänä, koska siihen syntyy niin kuin tällainen aito kontakti. Ja niin. Mä oon suoraan, että kyllä mä ennen maalasin maisemia, mutta nykyisin mä oon suoraan sanot figuureja, ihminen on se pääaihe. Ja nyt vaan Venäjällä aloittanut maalaa urheilusarjaa. Oikeesti? Joo, Venäjän lentopallojoukkueen naispelaajia treenissä käynyt piirtää. Ja vautsi, siis sä käyt ihan Venäjällä? Joo. Mä asun Pietarissa aika paljon. Se mun ateljee siellä. Ja oi, sehän on mielenkiintoista, että sä oot vähän tää urheilumaailmaakin sillä lailla perehtynyt. No on sillä tavalla, niin, että mua se visuaalisuus kiinnostaa, liike ja kirkkaat värit, asutaan monesti värikkäitä niin urheilijoilla. Ja se on niinku silleen taiteilijalle visuaalisesti kiinnostava aihe. Joo. Onko sus parempi näin päin vai näin? Joo, se on ihan hyvä, että toinen käsi on piilossa. Sä voit pikkasen heilua siinä, niin mä näen sit valita siitä jonkun miljoonasta vaihtoehdosta. Onko sä taitoluistelua telkkarista kattonut ikinä? On, on jotakin. Onko sä siellä Pietarissa käynyt jossain baletissa tai tällaisissa? Joku ilman siellä on. Mariski teatterissakin baletti. Se on kyllä hienoa, kun pääsee livenä katsoa, että se ei näytä sellaiselta tipu-tanssilta, niin, sit, kun se on. No tässä tietysti jäätanssissa on varmaan tosi paljon yhtenäistä valmista. Joo. Niin, taiteilija tuossa mainitsikin, että siitä saattaisi tulla peräti 2 metriä iso siitä itse teoksesta, että siitä tulee kyllä aikamoinen monumentti. Että se ei ihan mun omaan pikku kaksioon ainakaan mahtuisi, mutta siitä varmasti tulee näyttävä ja se alumiinitausta tekee heti sellaisen hienon vähän kolmiulotteisen fiiliksen ainakin, mitä noita luonnoksia katsoo. Että hyvin mielenkiinnolla odotan, että millainen siitä tulee. No, tää oli nyt tällä kertaa, että kiitos sulle. Kiitos paljon, oli hauska päivä. Kisamenestystä. Kiitos samoin, no niin, sulle menestystä. Joo. Okei, nähdään sitten. Moi moi. Noin, moi moi.
liittyvä maalaus on ollut yleisin aihe taiteessa aina 1700-luvulle asti. Nykypäivänä tosin muotokuvien merkitys taidehistoriassa on laskenut. Harvemmin taiteilijan ura aukeaa kunnolla pelkästään muotokuvamaalarina. Muotokuvamaalaaminen on silti kaikkea muuta kuin helppoa. Taiteilijan on kyettävä vangitsemaan kohteensa persoonallisuus ja näköisyys taiteen keinoin. Vaikuttaa siltä, että kevät alkaa saapumaan tänne Salmelaan, aurinko tuikkii jo niin keväisesti. Sä oot ollut täällä Salmelassa jo syksystä lähtien. Miten täällä kaikki on sujunut? Hienosti kyllä on sujunut, että on ollut hieno vuosi kyllä täällä olla. Sinä Maria voitit Salmelan kuvataidekilpailun viime kesänä. Onnea siitä. Kiitos. Ja nyt minä annan sinulle lisätehtävän. Sinun tulee toteuttaa muotokuva omasta itsestäsi. Aiheuttaako se sulle jotain lisäpaineita? En mä usko, että sen kummemmin. No ei se tietysti helppoa, että tota, omien kasvojen tutkiminen on aina vähän oma juttusa, että tota, haasteellinen, mutta tota, kyllä se semmoinen omakohtaisuus sitten on taas, mitä mä oon tästä ylipäätään niin käsittelen mun töissä. Niin tota. Mä oon syntynyt Lahdessa ja tota, niille sijoille mä oon sitten jäännytkin, että siellä tällä hetkellä asustelen ja työskentelen. Kyllä mä oon piirtänyt sitten siitä lähtien, kun on vaan kynä pysynyt kädessä, että kyllä se on tota, ihan pienestä asti seurannut sieltä mukana. Että tota, ensimmäisiä piirustuksia jostain 2-3-vuotiaasta tallessa vielä. Piirtäminen tai kuvissa oli aina niin kuin se, ne parhaat päivät, kun sitä oli. Ja ei se koulumenestys muuten mikään kauhean häppöinen ollut, että siitä sai sitten semmoista intoa siihen opiskeluukin ja sitten itseluottamusta, kun tunsi, että on jossain sitten hyvä. Mä aloitin semmoisen kuvisharrastuksen jossain siinä niin kuin 10 vuoden ikäisenä. Ja sitten tota, siellä mä olin sitten niin kuin 20-vuotiaaksi asti samassa paikassa. Että, ja tota, joo, siitä sitten jatkoinkin sitten ihan taideopintojen pariin. Hain siinä sitten taidetta opiskelemaan ja, tota, ja Lahden taideinstituuttiin. Ja tota, valmistuin sieltä sitten 2008 vuonna. Ja tota, sen jälkeen olen sitten ollut tässä kuvataiteilijana toiminut. No sitten siinä valmistumisen jälkeen niin tota, hommasin heti työhuoneen itselleni ja tota, siellä sitten on kovasti maalailu ja tota, näyttelyitä sitten järjestänyt. Ja tässä nyt sitten tänä syksynä alkoi sitten semmoiset opetushommat, että samassa paikassa, missä itse olen sitten ollut kuviksessa, niin tota, siellä on itse sitten nyt opetan semmoisia 5-6-vuotiaita kerran viikossa. Että. Niin kutsuttu sfumatotekniikka, eli asteittainen siirtyminen valosta varjoon, on ikivanha renessanssikeksintö maalaustaiteessa. Tämän savuisen valohämyn tunnetuimpia käyttäjiä ovat olleet muun muassa Da Vinci, Rafael, Caravaggio, Rembrandt. Tekniikka on vaikea ja haasteellisemmaksi sen tekee muotokuvan maalaaminen. No niin, sä oot Jari nyt täällä Salmelan työhuoneessa ja saanut tänne jo aikamoista siivoa aikaiseksi, joka on ihan hyvä asia. Viime kesän näyttely sulla oli melkoisen suuri menestys. Mistä se mahtoi johtua? No, sitä nyt on vaikea kuvataiteilijana lähteä sanomaan. Oliko se sulle suuri yllätys? No totta kai se oli yllätys, että kaikki taulut meni kaupaksi, koska mä oon aika monta vuotta maalannut ja tehnyt kuvia. Joskus joku ei saattanut innostua, mutta en olisi uskonut, että kaikki taulut menee kerralla. Kansakuntamme historiaan kuuluu suurmies Marsalkka Mannerheim. Minkälainen näkemys sinulla on Marsalkka Mannerheimista? No Mannerheim merkitsee kyllä paljonkin, mutta näin kuvataiteilijana ehkä parhaiten ilmaisen tunteeni taiteen kautta. Sinun tulee toteuttaa muotokuva Marsalkka Mannerheimista.
tee se nuoren näkemyksesi mukaan, mutta omaa tyyliäsi noudattaen. Toteuta se marsalkka Mannerheimia kunnioittavalla ja arvostavalla tavalla. Oletko valmis ottamaan vastaan tämän tehtävän? Ilman muuta. Tässä on ihan sinulle materiaalia, jotta pääset alkuun. Selvä. Mä olen niin kuin ajatellut oikeastaan aina, että musta tulee kuvataiteilija. Että se on ollut jotenkin aina todella selvää. Että oikeastaan koskaan mikään muu kiinnostanutkaan. Mä taisin joskus yläasteikäisenä kirjoittaa johonkin tyyliin päiväkirjaa, että mä tulen opiskelemaan taidetta. Ja taisi olla vielä, että taidetta olisi korkeakoulussa, mikä kans toteutui myöhemmin. Ja että musta tulee kuvataiteilija. Tarkoitus olisi hakea tuonne kuvataideakatemiaan, että se nyt on seuraava päämäärä ja sitä kautta sitten mahdollisesti ulkomaille. Taiteilijuus on mulle niin kuin henkiä ja elämää. Että tällä hetkellä mä en voisi kuvitella mitään muuta ammattia. Tässä alettiin nyt tekemään tätä Mannerheimin kuvaa ja mä käytän tässä pohjusteena tällaista peitevärin ja liiman sekoitusta, mikä antaa todella hyvän kestävän pohjan, koska mä myöhemmin käytän paljonkin erilaisia maalausaineita, kuten dammerhartsia ja näin poispäin, jopa spreitä, spraymaaleja. Tämähän on tämä musta pohja, niin sitä on käyttäneet vanhat mestarit myös. Että tässä on tarkoituksena lähteä niin kuin tummasta kohti valoa. Eli lisätään pikkuhiljaa valokohtia ja näin poispäin. Mä nautin tästä niin paljon samalla, kun myös kärsii ihan suunnattomasti. Mutta se kuuluu asiaan. Joka päivä joutuu pettymään itteensä, mutta siis samalla saa niin paljon irti tunteita ja kokemuksia, että en kyllä mitään muuta ehkä haluaisi tehdä. Sinä, jos olit kuvataidekilpailun näyttelyluokan nuorin taiteilija viime kesänä, ja miten sä tykkäät? Sitten on metrin lunta, 25 graatia pakkasta. Onko tämä sopiva keli yhdistelmä aloittaa talimaisemaan täällä? On sopiva, että maisema on nyt kauneimmillaan. Se on sinun tehtäväsi. Nana, sinä olet taitava värien käyttäjä, koloristi. Voisiko sanoa ihan näin, että räiskyvä värien käyttäjä? No, voi varmaan sanoakin. Koska näin olen huomannut. Teidän tehtävä on toteuttaa nyt Mäntyharjun loma-asuntomessuille maalauksia, joita käydään sitten keväällä paikkoja katsomassa ja tutustumassa, mihin ne tulee, ja myös salmalaisilla sitten töitä. Käyttäkää lahjan oikein ahkeroitaan, sillä kesä lähestyy jo. Nyt kun katsotaan tätä maisemaa, niin ei voi sanoa muuta kuin, että maiseman kimppuun nuoret mestarit. Siis 4 vuoden aikaa. Luonnollisesti ensimmäisen ajattelee sen 4 eri kappaleina ja 4 eri värisekoituksena, mutta en mä halua lähteä siihen, että tekis tosiaan, että nyt on sitten yksi talvi ja yksi kevät, vaan lähinnä varmaan mä ajattelen sen silleen, että mä oon nähnyt nyt täällä kaikki vuodenajat kohta, niin sitten ne kaikki sekoittuu mun päässä. Tavallaan ehkä 4 eri kuvaksi, jotka menee päällekkäin. Yleensäkin mä maalaan kaiken sillä lailla, että ne on päällekkäisiä ajatuksia ja maailmoja. No siis mä olen käynyt piirustuskoulun, jossa opetus pohjaa siihen, että alkeet pitää osata. Ja siellä on paljon piirtämistä, mutta sitten eka vuonna piirretään tosi paljon. Piirretään kipsipäitä ja kaikkea sellaista. Mut sitten valitaan se, mihin, mitä aletaan enemmän opiskella. Ja mä nyt sitten valitsin maalaamisen, koska mä kyllä punnitsin kovasti, että toi kuvanveisto olisi ollut toinen mahdollisuus. Mutta no, grafiikkaa mä en edes miettinyt. Mä oon ihan onneton graafikko. Kyllä mä koen sen silleen, että pitää ne alkeet
hallita. En mä vois maalata näitä mun maalauksiani, jos en mä osais piirtää. Mutta mun molemmat jalat on kiinni jossakin vempeleissä. Oikeesti yrittää lukea se niinku Hemingway uudestaan, niin vanhemmalla iällä, mutta tota... Ihan mieletöntä, joo. Siis se, että et pääsee, omassa työssään niin eteenpäin niin, että kokee, että siinä on jotain toisia rinnalla, niin sehän on siis valtava rikaste. Ja et vaikka työ itsessään olisi yksilötyötä, niin kuin vaikka nyt kuvataiteilijalla, kun hän työstää omaa työtään, niin tietenkin se on. Niin ne tukitekijät siinä ympärillä, niin on kyllä on olennaisen tärkeitä. Ja siis monta kertaa mulla on niitä väheksytty siinä mitä sitten, ettei ole luotu sellaisia muotoja kovinkaan paljon. Että ei nyt tuo, onko tämä mitään muotoa, muuta kuin tämä nyt heti mieleen, sellaista, missä siis nuoret taiteilijat keskittyneistä pidemmän päälle on niin kuin irti siitä oman arkisen elämänsä tilanteesta omistautuakseen sille luovalle prosessille. Se on vähän semmoinen, mikä hajoaa niin kuin suuhun. Että... Se on vähän semmoinen, ei hyvä. Maisemat ovat aina olleet taiteilijoiden suuria innoittajia. Meillä suomalaisilla taiteilijoilla rikkautena on kaiken lisäksi 4 vuoden aikaa. Keräilijöiden halutuimpia maisemamaalauksia ovat olleet muun muassa lumiset metsät, pelto- ja rannikkomaisemat. Maisema koskettaakin meidän jokaisen sydäntä. Vuonna 2007 mä kävin ensimmäistä kertaa kattoon modernia nykytaidetta Kiasmassa. Tällöin opiskelin, tai lähdin opiskeleen taidetta Hyvinkään taidekouluun, ja ennen tätä en ollut oikein niin kuin kunnolla tehnyt mitään itse, että ala-asteella ja yläasteella kuvaamataito tuntui vähän vastenmieliseltäkin. Halu oli, että pääsisi tekemään sitä omaa juttua ja kokeilla tehdä maalilla ja kaikilla erilaisilla materiaaleilla. Mä sain joululahjaksi siskolta öljyvärit ja sitten niillä opettelin maalaamaan. Musta on hauska ruutupaperille tehty, kun ei ollut mitään maalauspohjia. Kukka-asetelma, niitä mä tein paljon. 2009 tuli koulun ilmoitustaululla ilmoitus tästä Salmelan nuorten kuvataidekilpailusta. Ja mä heti ajattelin, että kokeillaan. Että ainahan se on plussa, että pääsisi jonnekin näyttelyyn. Ja hain ja tulin sitten valituksia. Oli kesänä näyttelyä. Olen ollut täällä syksyn ja tulevan kevään maalaamassa. Pitäisi halunnut musta puutarhuria.